Ei saatana, kummin päin nää nyt meni? Voinko mä hakea lippiksi? Mä hakea lippiksi. Mulla on nyt tässä tämmöset 4 tämmöset kanavinksiä tässä näin. Viattoman näköisiä, eikö oo? Eikö oo? No, nää oli viattomia vielä äsken. Mut sit mä menin, kun mä tajusin, että mulla oli 4 erilaista hot saucea poppamieheltä. Mä rupesin laittaa niitä kaikenlaisia tähän. Eli näissä nyt koko ajan kasvaa sille kumulatiivisesti, koska mä käytin tietysti samaa kippoa kaikkeen sekoittamiseen. Niin tässä on 4/10 sitä chipotle, ei paha. Hyvä maku, tosi hyvä kastike. Sitten oli habanero ehkä, 5/10. Sitten oli Caribbean, 6/10 ehkä. Ja sitten on ahjo. Eli onko se nyt tulisin vai toiseksi vai kolmanneksi tulisin. Mutta niitä tulisia. Ja ongelma on se, että kun mä käytin samaa kippoa kaikkiin, niin tässä on pieni kumulatiivinen vaikutus. Tää viimeinen alkaa olla jo varmaan aika paha. Ehkä, en tiedä, katsotaan. Aloitetaan. Sipoletes, mitä mua hengästyttää jo? En tiedä, mutta tässä on yksi ongelma, että yleensä suositellaan, että maitoa kannattaa käyttää koko ajan polttaa. No mä oon laktoosintolerantikko ja mulla ei ole pilleriä, niin mä oon sitten tuon oluen voimalla tästä yritän selvitä. Katsotaan kuinka käy. Siis pohjana niin mulla ei oo mikään ihan vieton sekä. Se oli Tallinnassa semmonen ravintola kuin 160, niin siellä on semmosia savustettuja chili wingsia. Mä oon rehellinen, tääkin on jo aika ok jo, tää alku. Ihan hyvä, mut siis ei tää paha vielä. Huolestuttaa vaan noitten 3 seuraavan puolesta, jos tääkin jo tuntuu. Tässä oli vähän tylsää katsottavaa, kun mä jäin sitä wingsia, mutta äiti on aina opettanut, ettei saisi jättää mitään, niin hyödyn nyt sitten kaikki. Vielä ainakin. No, lähes kaikki. Vähän valehtelin. Se oli haava. Ei paha. Siis maku hyvä. Maku jees. Ei sen kauhean tullut. Seuraava. Tää oli habanero jo. Ehkä siinä sattui mennä väärin. Oho, nyt on muuten vähän liikaa mennä kastiketta jo. No, se mitä. Märkää kuin mikä. Verrattuna äskeiseen. No ikinä oikein habanerosta niin paljon tykännyt. Mulla jalapeno, no sen takia mä en tykkää, että se jotenkin spesifisti närästää mua sikana. En niin paljon tykkää, mutta habanero on sama, että se on jokaisin maussa, että se ei ihan mulle kolaa. Oi, nyt vähän ajatusta. Meni vähän sattumia sekaan. Nyt mulla tärisee jo kädet, pelottaa jo seuraava. Nyt on jo siis, tuntuu jo, joka sylkeä tulee. Muuta. En ota vielä kaljaa. Jääkö se viimeiseksi olien korreksi. Noniin. Nyt on sitten niinku maan puolesta paras, eli tää Caribbean. Tää niinku maistuu myös ihan parhaalta. Nyt vähän nousee. Ei paha vielä, mutta kyllä tästä. Ja tässä ei ole siis kukaan sponsoroinut, että tää on sattumaa, että mulla on tää paita. Kiitos vaan kaikille. Ja tää sylkeä jo tulee. Ja muita eritteitä. Seuraava potilas. Mistä muuten ihminen tekee itselleen näin? Tää pastikä ei sit niinku parane näköjään, mitä enemmän sitä laittaa. Ihan vinkki vitonen, että lukekaa mitä se purkeis lukee. Kyllä tää menee tääkin. Ei tää niinku ihan hirveä vielä oo. Nää, on vaan nakko. No niin, sitten päästään tähän parhaimpaan tai pahimpaan, miten nyt haluttekaan sanoa. Edelleen siis, saatte soittaa suuta, että en ole oikein chilipää ja muuta. Enkä olekaan, en mä niin väitäkään. Mä oon vasta leikkinyt chileillä vasta, mitä, kuukauden ehkä. Et en mä oon vieläkään niin kova näissä. Ahjo kyllä tuntuu vieläkin pahalta. Niin nyt muuten tulee taas. Mitä se sanoo se elastinen sinne, että sylkee, hikeä ja muita eritteitä. Statsit on taululla, se ehkä muut perässä. Nyt tää ei oo hyvä edes. Se on tää kumulatiivinen vaikutus on se pahempi kuin se itse tulisuus, sanon mä. Mä oon tästä puhunut jo ennenkin. Mä oon yksin semmosia, jatkan vielä, älkää huoliko. Mä oon yksin semmosia korealaisia nuudeleita.
niin ne ei olisi koville asteikolla kauhean pahoja. Se on se kumulatiivinen efekti, joka alkaa purea aivan tajuttomasti. Paperilla ne ei olisi kauhean tulisia, mutta kyllä ne käytännössä on. Hei, tää ei ollut hyvä. Apua. Ei tällä muuta tänään. Tervetuloa Tommi kokkinurkkaan. Ja... niin, jos te haluatte katsoa, kun mä kärsin, niin kattokaa. Tää ei ollut hyvä idea. Ei kyllä sun pakko. Mä tiedän, että tää ei auto, mutta mä otan silti. Nyt kyllä joutuu pistää poikki, huhu. Ei pysty enää, mun on pakko hakea jotain hunajaa tai jotain. Ja vinkki vitonen, hunaja auttaa. Huh. Oikeesti, en suosittele kellekään. Tässä ei vielä kaikki, koska mulla on viisaudenhammas puhennut. Koronan takia mä oon päässyt viisaudenhammas leikkaukseen. Tätä chilikastiketta, kun menee siihen haavaan, niin tää tuntuu ihan pikkusen ikävältä. Ei tässä muuta. Heippa.